No moikka! Nyt on mun house story vuoro. Mulla on tämmönen... Mä näytän eka mun pihan. Mulla ei oo ite semmoista käytävää, vaan mulla on tämmöset portaat. Ja mulla näyttää mun piha-alue tältä. No näytän mä sulle pihan. Hyi vittu, täällä on kylmä. Tuolla näkyy pihaa. Meillä on muutama toinenkin vanha puutalo täällä. Hyi helvetti. Joo. Tästä me päästään mun eteiseen. Tässä mun kaikki vaatteet ja kroksit, joita mä käytän seksiin ja tavaroita. Tässä on yksi mun tuoleista. Se ei ihan mahu tohon, mä luovun tästä pian ja tässä on mä. Ja siis talo on opiskelijakämppä, niin tää on vaan 420 ja siihen sisältyy kaikki. Ja se on 35 neliöä ja 2 kerrosta ja se on ihan kiva. Kylmät lattiat. Sori, mulla on pyykkiä, mutta ei se mitään. Eli joo, tässä on mun vessa. Käydään se myöhemmin. Tässä on mun ruokapöytä. Oikein söpö. Tässä mun kumppani teki mulle nää oikealla olevan suklaa ja vasemmalla pyörällä. Tykkään tosi paljon pupuista. Mulla oli lapsena lemmikkinäkin pupuja. Tossa on maisemaa. Yksi mun lempiasia on se, että mulla on tosi isot ikkunat talossa. Nää on 2 metriä. Tää on... Niin. Tää on Kirpparilta. Tää on yksi varmaan mun lempituoli tällä hetkellä. Vaikka tää onkin vähän hassun tumma verrattuna tähän. Ja sit Ikean pöytä Kirpparilta ja tääkin oli Kirpparilta. Sitten tää oli itse asiassa yksi mun ensimmäisistä ostoksista tähän kämppään. Tääkin on Kirpparilta. Tuotiin Keski-Suomesta asti 3 tuntia autolla. Mun äiti toisen. Ja sit mulla on söpö tämmönen Ikean lamppu tässä. Tää on yksi mun lemppareista. Ootahan mä vähän. Se ei anna yhtään semmoista Ikea-fiilistä. Se näyttää paljon niinku tunnelmallisemmalta. Tommonen. Se on mun lemppareita. Tässä on mun sohva. Mä vähän mietin, että kehtais mä ostaa sohvan käytettynä ihan vaan jotenkin. On ne luteet vai mitä, sohvissa on helposti jotain, mutta tää on ihan fine ollut. Maksoin tästä 50. Mä rakastan just nahkasohvia mustia. Tommonen pöytä Kirpparilta ja sit tässä on mun iskä. Teki mulle ihan itse joululahjaksi joku vuosi takaperin lampun, joka on tehty ihan oikeasta rumpupalosta. Ja siihen tulee ihan helvetin kirkas palo, niin mä sitä käytä, mutta se on tosi hieno koriste. Mulla on tässä on Lordin settilista ja nimmarit ja kapula. Siihen me päästään mun keittiöön. Tämä keittiö on vähän Mä en oikein tykkää hirveästi tästä puun sävystä, mutta on kivan kokoinen. Mä saan pyykitkin tänne. Tossa on jääkaappi ja pakastin. Liian pieni vitun uuni. Sitten on mun tippuaine paskaa tonne väliin. Ja sitten tässä on tiskipöytä. Mä tiskaan aina päivittäin, niin täällä on pyykit. Mitä muuta? Tää aina vaihtelee. Mulla on tässä erilaisia juttuja. Tää on ostettu Virosta mun mielestä museosta ja nämä on mun kumppanin tekemiä mulle ja tää on mun tatuoijalta. Ootahan. Tossa on toinen tatuoinneista. Mulla on 2. Mut joo. Tää on aika mun alakerta. Tässä on mun vaatekaappi. Mulla ei oo hirveästi vaatteita. Mulla on paskaa. Valkoiset paidat, mustat paidat ja sitten liikuntapaidat. Yläkerta. Kyllä nyt ollaan taas eteisessä. Yläkerta menee hyvin korkealle. Valot. Mulla on sitten toinen vähän kivemmän näköinen valo, mutta tää toimii hyvin tähän matkalle.
Täällä on toinen ikkuna. Täältä tulee mun lempimaisemat. Ja sitten aina riippuen päivästä tai vuodenajasta, niin tänne tulee myös tosi kiva semmoinen kultainen valo. Ja täältä mä pystyn katsoa ja arvostella ihmisiä, niin sitten päästään mun sänkyyn. Mä näytän maisemaa vähän. Tää on tosi kiva, mä rakastan näitä tumman puusta ja mitä nää on, tankoja. Tää on mun niinku nukkumisnurkkaus. Sori, mulla on paita lattialla. Tässä on, missä niitä on? Täällä on pehmoleluja. Ne ei kaikki mahu mun sängylle kunnolla. Niin mä pidän osaa tuolla. Mulla on ihan perussisustus. Ei tää yläkerran sisustus on tosi kiva, mutta tästä ottaa vähän semmonen, että mä en halunnut käyttää hirveästi rahaa siihen, että mä olisin ostanut jotain, mitä ei sopii tänne, niin nää on niinku alhaalta ylimääräisiä, niin tää on vähän tavallaan sotkunen. Mutta esimerkiksi sitten ruttuu valaistus pienentää, niin sitten tulee tosi kiva. Siinä on toinen Lordin settilista. Tässä mä katon hentaita. Aina. Ja sit tää on yksi mun lempituoleista. Mä löysin tän vitosella ja tää on oikeesti semmonen designerituoli. Ja sit mä oon laittanut tohon tommosen pallon. En mä jaksa laittaa sitä päälle. Joo. Ja sit tässä on mun laturinurkkaus. Ja sit mä aina unohan näyttää mulla on tämmönen siisti skeittilauta, joka on yhden, mikä vittu, keikkapaikan Jyväskylässä oleva. Ja sit tossa tää pehmolelu on mun edesmenneen isovanhemman pehmolelu ja se oli äklällä siinä. Kiitos.